Nyt me lähdetään tekemään Horjun portaille ProRes-treeni ja pääasiassa koko vartalo painotteinen, mutta painotetaan sitä treeniä mahdollisimman paljon tonne jalkoihin. Moro! Niin, ensimmäisenä liikkeenä mä lähden vetämään nämä ensimmäiset portaat vaan pikajuoksulla, tehdään jännehyppyjä välissä ja toisella jalalla aloitetaan toiset portaat sitten pikajuoksua. Pääpointti on se, että se oikeasti lähtee sieltä päkiöistä, tulee rennot askeleet ja pidetään koko kroppa timminä hyvässä ryhdissä. Sama jännehyppyssä ponnistetaan sieltä oikeasti niin kuin pohkeilla päkiöillä. Kunnolla käytetään reisiä, takareisiä ja hypyssä jännitetään ne pakarat sieltä yhteen. Ja keskivartalo tiukkana, napa vedetään sisään. Hyvä, sitten lähdetään. Of the night, there's a beauty in my sights. Your body moves so gracefully. Your body, girl's got a hold on me. We all have our reasons to hide here in plain sight. Dance with the devil, there's poison in your bite. Your touch so warm, I need to lay you by my side. I see myself reflected in your eyes. I need you more than I need myself. I'm all of yours and no one else. You gotta Tässä liikkeessä tärkeää on, että selkä on suorassa, noin 90 asteen kulmassa jalat, keskivartalo tiukkana suorassa. Siinä voisit vaikka kahvia hörppiä tai mitä vaan. Ihan yliarvostettuja jotkut keittiön pöydät. Näinkin voi olla.
Siinä oli pieniä pätkiä mun tämänpäiväisestä porrastreenistä. Itellä on ainakin tosi hyvä fiilis, hikivirtaa, plus täällä on tosi lämmin. Ja kyllä niin kuin lihaksissakin tuntuu, että on oikeasti jotain tehnyt. Oli hyvä alkuverkka. Nyt lähdetään vielä vähän venytteleen, sit käydään vielä pyörälenkillä. Illalla vielä painia, niin hyvin jaksaa vielä. Et ei tullut liian rankkaa. Mutta tietenkin sä voit sit itse jaotella, että miten paljon sä teet, miten pitkiä sarjoja, mitä liikkeitä, kevennätkö vai teetkö vielä raskaammin. Ja ota nämä liikkeet oikeasti itsellesi haltuun, muista tehdä monipuolista treeniä, ei vaan sinne salille tai ei vaan sitä yhtä omaa lajia, mikä ikinä onkaan, vaan monipuolista sitä treeniä, silloin sä kehityt mahdollisimman hyvin. Moikka! Fail.